Luoto, Kapanen, Jormakka pelivuorossa hyökkääjistä Suomen ykkönen, kun sitten pelataan kiekkoa kohti maalia ja siinä on ensimmäinen maali. Hyry lyö karat sisään ja ansaittu maali. Arttu Hyry, Oulun Kärppien hyökkääjä, pääsee nautiskelemaan tyhjään maaliin. On erinomaisesti oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja siivoaa roskat sisään. Loistava lähtö Leijonilta. Kovaa työntekoa joka puolella kenttää ja loppujen lopuksi päätyy tuommoiseen tilanteeseen, missä se reboundi on siinä tyrkyllä. Kaksi miestä maalilla, kovaa liikettä, niin jossain kohtaa tulee se tilanne, että kiekko on vapaana maalintekopaikassa ja sekin on mahdollista puolustaa. Jääskä tehoille siitä ja samoin Erholtz ja Hyry. Et kyllä nämä pojat on nyt niin kuin on niin sanotusti se flow päällä. Ja näin saadaan sitten hyökkää keskialueella katko. Erholtz tulee sieltä tekopaikkaan ja laittaa kiekon maaliin. Emil Erholtz häirinnästä huolimatta onnistuu tästä viimeistelemään Suomelle 2-0 johtomaalin. Hei, nyt siellä klipit valmiiksi erätauolle. Siellä miten tiivis viisikko. Tsekki lähtee, imetään kaikki tila pois tässä näin. Ja siitä isketään saman tien vastaan. Nopea reagointi, nopea syöttö ja loistava viimeistely Erholtzilta. Tuossa tapahtui monta hyvää asiaa. Pakit pelaa tosi lähellä hyökkäjiä. Tässä kun Tsekki yrittää lähteä, niin silloin siinä ei ole tilaa. Saadaan se tukehdetettua tuohon keskelle. Siitä irtokiekko, nopea reagointi, saman tien Erholtzin liike, pikku syöttö siihen, missä tulee tämä vapaa tila ja sen jälkeen tuommoinen noin hyvä laukaus. Pidempiä niin kuin painostusjaksoja. Tässä pelissä sitä ei ole kyllä tullut. Ja joskus jopa se tempo vähän saattaa niin kuin laskea siihen toiseen erään. Niin tässä on siinäkin mielessä erilainen. Että nyt pääsee sitten Tsekki ilmaiseksi tähän kiekkoon. Kovasöö kaventaa 2-1. 9 sekuntia ennen tämä varsinaisen peliä ja puolta väliä. Aloitus Tsekin päädyssä. Ja sitten vähän ilmainen kiekko Utuselta siihen ja tämän Tsekki hyödyntää. En tiedä kumpi Kovacic nyt oli, mutta äsken vähän kritisoitiin toista Kovacic, että ei pelin rytmi menetti, mutta nyt tekee maalin. Että tämä on just niin kuin jääkiekko on nopea peli ja yksi pieni kiekon menetys ja saman tien siihen maalin eteen ja yksi siirto. Niin tästä ei mene, kun se kuuluu se nanosekuntti, että se on siellä verkossa. Mutta jääkiekko tapahtuu näitä. Viivan kautta Oliver Kaski, joka on myöskin erinomainen ylivoimapelaaja täältä viivasta mielellään kiekkoja toimittaa ja näin toimittaa se sitten. Pienen suunnanmuutoksen kautta verko perukolle. Suomi 3-1 johtoon, kun 1.17 jää vielä. 43 sekuntia tarvitsi Suomi tähän maaliin. Ja se taitaa olla Nurmi, joka tuo kiekon ohjaa. Katsotaanpa hidastuksesta vielä. Kaskelta erinomainen ja kyllä se Nurmi on, jonka mailasta se taitaa suuntaa muuttaa. Tästä mahdollisesti näemme sen vielä paremmin. Boriström, Kaski ja kyllä se Nurmen on mailasta, mutta Nurmesta kuitenkin. Tulee kiekon kanssa alueelle, saa sen uudestaan, yrittää kyllä toivottoman pienestä kulmasta sitten Kutia. Jatko tilanteessa Suomelta huolimaton purku ja Kase kaventaa peli 3-2. Siinä oli nyt vähän halpa maali jälleen. Kaksi maalia Tsekki on tehnyt ja sanoisin, että molemmat vähän puoli ilmaisia. Tässä tulee aika selvästä purkupaikasta iso virhe ja David Kase pääsee tuosta loistavasta syötöstä sitten kuittaamaan. Joo, kyllä. Ja tietysti sitten kun on tästä ikään kuin pidempänä jatkumona, niin totta kai tässä oli Tsekillä hyvää painostusta ja hyvin maalipaikkoja. Loppujen lopuksi ollaan tämmöisessä tilanteessa, mutta toki tämä yksittäinen tilanne oli huolimaton purku. Tässäkin voisi sanoa, että Kase, että miksi ei ampunut heti, mutta menisi noinkin. Björninen hyvässä liikkeessä ja isossa liikkeessä myöskin ja tekee maalin. Isosta liikkeestä iso maali Suomelle tähän peliin ja Hannes Björninen maalin tekijänä. Se meni suoraan sisään ja nähtävästi siinä oli nyt sitten Simon Zajicekillä jonkinasteinen maski. Joo, kyllä tuossa käy nyt hienosti kannustamassa tsekkipelaajat maalivahtiin, mutta onhan tämä ei hän näe yhtään, mutta sitten tullaan siihen, että kyllä pitäisi nähdä. Kyllä. Virhe on siinä, Simon Sasikin, että hän on hukannut sen kiekon. Kyllä. Ei tämä ole niin nopea tilanne, tässä on mitään sellaista, että miten sä oot sen hukannut. Että toihan tuonne heitto maalille, että tämä on yksinkertaisesti selkeä maalivahdin virhe.